Morjesta. Mä oon Jyrki Roukala ja mä valmennan Kopsia. Kauan sä oot valmentanut Kopsia? Mä tulin Kopsiin valmentajaksi tämän kauden alusta, mutta kaikkiaan mä oon valmentanut 14 vuotta. Miten kausi on mennyt? No tähän saakka me ollaan pysytty ihan aikataulussa. Kausi on mennyt ihan odotusten mukaisesti, jopa hivenee paremminkin. Ja niin ollaan ihan aikataulussa kauden tavoitetta silmällä pitää. No mikä se kauden tavoite on? Tämän kauden tavoitteena pojat on asettanut, että me oltaisiin sijoilla 6-10 tuossa sarjassa ja säilytettäisiin sarjapaikka. No mitä peliä odotat eniten? No kyllä se on tämä KPV Akatemia 22.6. keskiviikkona pelattava ottelu täällä keskuskentällä, niin kyllä se on se odotetuin peli tälle kaudelle. Sitä varmaan moni odottaa. No mikä on Kopsissa parasta? No Kopsissa on parasta joukkuehenki. Eli täällä on samanhenkisiä pelaajia ja taustahenkilöitä mukana joukkueessa ja kaikki puhaltaa yhteen hiileen. Joukkuehenki on ylivoimaisesti se paras asia. Täällä on kiva ja miellyttävä olla tässä joukkueessa. Kiitos.